Oikein hyvää ja munarikasta pääsiäistä täältä Videospacein toimituksesta. Pääsiäinen tunnetusti on tämmöistä noituuksien aikaa, joten nyt onkin sopiva aika puhua sitten Harry Potter-elokuvasta, kyllä. Elikkä tämähän kertoo osoitteesta ukkelista nimeltä Harry Potter, joka sitten muuttaa tämmöiseen kerrostaloon asumaan. Ja kerrostalon sitten siellä pesutuvassa on semmoinen peikko, joka sitten pääsee sitten lapsen kautta, Harry Potterin lapsen kautta sitten vähän niin kuin valloilleen täällä kerrostalossa, ja se alkaa muuttaa ihmisiä tämmöisiksi erilaisiksi trolleiksi sitten, goblineiksi, mitä kaikkea, ja käyttää taikavoimia tehdä, jotta se saa tehtyä kaikkea crazyä sitten, joo. Tämän elokuvan Troll on ohjannut semmoinen äijä kuin John Carl Buechler, joka ehkä paremmin tunnettu erikoistehosten miehenä, mutta myös jonkin verran on ohjannut leffoja, muun muassa Friday the 13th Part 7, joka on hyvä filmi sitten sekin kyllä. Tässä on ihan vänkiä erikoistehosteita ja ihan mielikuvituksekkaita näitä trollikohtauksia kyllä. Halpis elokuvahan tää on, mutta kyllä tavallaan tässä on semmoista halpa elokuvan charmia kyllä todella paljon ja tykkään tästä ja on nähnyt parikin kertaa kyllä, vähän ehkä lapsellinen filmi kyllä, mutta se ehkä vähän voi jo päätellä näistä takakannen kuvista ja tästä nimestä Peikko. By the way, tää on tosi harvinainen tää suomalainen kasetti sitten, että maksoin tästä itseni kipeäksi kyllä. En muista mitä se, oliko se monta sataa taisi olla jo peräti, joten ehdottomasti tämän kiinnostavinta antia on siis tää periaatteessa keräilyn kautta, tää on ehdottomasti kiinnostavampi sitä kautta sitten kuin itse elokuvana kyllä. Joo, se on Peikko siinä sitten. Mutta tämä ei taida olla se Harry Potter-elokuva, josta te tulitte tänne kuuntelemaan minun juttu, eihän. Se oli varmaankin sitten tämä Harry Potter, josta te haluatte tänään kuulla. Joo, kyllä. Niin kuin sanottu, en ole ikinä nähnyt tätä ennen. Yhtäkään Harry Potter-elokuvaa, en todellakaan ole lukenut mitään kirjoja. Mä oon liian vanha semmoseen, että silloin kun ne kirjat, ensimmäinen kirja on tullut vissiin 97, joka tapauksessa 90-luvun lopussa, tää J.K. Rowlingin kirja, niin mä oon ollut silloin jo 18, 17 ainakin, että ehkä tämmönen velhoihin ja noitiin liittyvä nuorten kirjallisuus sitten ei enää meikäläiseen uponnut yhtään, joten mulle tää elokuvasarja ei todellakaan merkitse yhtään mitään mulle kyllä, eikä se kirjasarja. Mulle minkäännäköistä nostalgista sidettä mihinkään näistä elokuvista, eikä kirjoista, mutta mä todellakin tiedän monta ihmistä, jotka kyllä tykkäävät näistä kuin hullupuurosta ja tää on semmonen ilmiö, mikä siis tosiaan on. Mä oon ollut ihan tyytyväinen siitä, että mä en oo koskaan mitenkään ottanut osaa siihen, enkä nähnyt mitään näistä ja jopa ollut ylpeä tästä kyseisestä asiasta. Mutta tiedän, että se on monelle kyllä semmonen aihe, mikä on tosi nostalginen ja rakas. Mutta ottakaa tää video sillä kannalla sitten, että tää on vanha setämies, joka katselee sitten tämmöisiä lasten elokuvia sitten suoranaan. Mutta katsotaan, meneekö tää elokuvasarja sitten niin sanottuun paskasaaviin vai onko tää sitten kuitenkin semmonen elokuvasarja, joka sulatti tämänkin kyynisen setämiehen sydämen sitten, kyllä. Tää ensimmäinen elokuva tosiaan nimeltään Viisasten kivi. The Philosopher's Stone tuli vuonna 2001 sitten ja Warner Bros. Tuotantoyhtiö on näiden kaikkien takana sitten ja oli isolla budjetilla tehty kyllä ja varmaankin semmonen elokuva, jota odotettiin todella innokkaasti sitten, että ymmärtääkseni nämä J.K. Rowlingin kirjat on ollut hirveitä menestyksiä kyllä maailmanlaajuisesti ja oli varmaankin tiedätkö, vain ajan kysymys, että joku tekee sen elokuvaversioksi sitten jo. Mutta se oli just siihen aikaan, kun nämä on tullut, niin mä oon sillä että ei vittu, kun tää ei kiinnosta kyllä yhtään meikäläistä, nimittäin siis, on joukko killejä. Ne on sotteessa noita koulussa nimeltä Tylypahka sitten, joka siellä opetetaan kaikkea noita temppoja. Ja tämän tarinan keskiössä on tämmönen sitten nuori poika nimeltä Harry Potter, joka siis on semmonen orpolapsi sitten, joka on sitten
oliko se sen setä sitten, joka on kasvattanut sitä. Joku tämmöinen sijaisperhe, mikä on kasvattanut sitä ja sillä on mitään tietoa ollut siitä, että hän on tämmöinen taikavoimia omaava henkilö sitten. Siinä on hassu kohtaus siinä alussa, kun ne on jossain eläintarhassa ja käärme pääsee vapaaksi. Semmoinen pullukkapoika, sen velipuoli tipahtaa sinne käärmeaitaukseen tällä. Ja käy ilmi, että tämä Harry Potter jopa puhumaan sitten niin kuin käärmeidenkin kanssa, että se on kummallinen poika sitten. Mutta kyllähän siihen selitys löytyy ja sitten se saa kutsun tänne tämmöiseen noita kouluun sinne Tylypahkaan, missä on joukko samankaltaisia killejä sitten ja ne sitten opiskelee kaikkea noita hommia siellä sitten ja tässä vähän niin kuin valaistaan sitä taustaa, että kuka siellä on se Dumbledore, vanha mestari, vähän niin kuin tämmöinen Gandalfi äijä. Sitä muuten esittää tässä elokuvassa Richard Harris, veteraaninäyttelijä, joka siis on ollut 60-luvulta on ollut leffoissa kyllä, että veteraani brittinäyttelijä, oliko se muistaakseni Major Dundee, joka oli se ensimmäinen elokuva, mutta muun muassa nähtiin pari vuotta aikaisemmin sitten elokuvassa Gladiator, vai oliko se 2000, kun se Gladiator tuli, mutta niin kuin siis semmoinen hyvin tunnettu ja kuuluisa näyttelijä, on tuotteessa tiettyä arvokkuutta ja lisäksi tärkeä hahmo tässä on tämä Robbie Coltranein esittämä Hardgrim, joku tämmönen vähän niinku, onko se vähän niinku talkkari siellä koulussa sitten, asuu tässä pikkumökissä siinä vähän matkan päässä ja tietää kaikesta kaiken kyllä. Ja sitten tietysti on tämän Harry Potterin kaverit Ron ja sitten Hermione Granger, joka sitten, näistä tulee vähän tämmönen niinku bestikset sitten täällä koulussa. Ja onhan siellä sitten semmonen kusimulkkukin, semmonen blondi kusipääjätkä, joka, oliko se Draco jotain, sen nimeä, se niin alkaa vittuilee heti ja se on näin koulukiusaaja siellä sitten. Sitten tietysti ehkä tärkeimmässä roolissa ja paras rooli tässä kyllä on tietysti Alan Rickman, joka näyttelee semmoista kuin Severus Snapea. Ja kaiken keskellä on tämä Daniel Radcliffen esittämä Harry Potter. Ja mitäs mä siitä sanoisin? Se, niin kuin, mä en ole nähnyt mitään Daniel Radcliffe-elokuvia oikeasti. En tätä ennen, enkä tämän jälkeen. Tai no nyt mä oon nähnyt Harry Potter, mutta sehän on siinä Swiss Army Man, missä eikö se näyttele siinä kuollutta jätkää. Ja sitten on se Guns Akimbo, mutta siis tää on jotenkin kokonaan mennyt ohi multa. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että kaikki näistä näyttelijöistä on kyllä aika hyviä ja huolimatta siitä, että nämä on tosi nuoria nämä lapsinäyttelijät, niin ne on kyllä. No, sanotaan näin, että mä en vielä tässä elokuvassa niin kuin näe sitä, että ne on hyviä näyttelijöitä, mutta kyllä ne niin kuin sitten pikkuhiljaa kun ne kasvaa tässä sarjan mukana, niin sanotusti nämä hahmot alkoi kasvaa myös meikäläiseen sitten kyllä. Tässä oli oikeastaan enimmäkseen tylsää tämmöistä sekoilua ja mikä ei tosiaan kiinnosta yhtään. Siis mä en oikeasti, mua tämmönen niinku noita homma ja tämmönen niinku lapsenomainen noita homma, niin tää ei ole ikinä kiinnostanut mua. Tää on aina ollut mulle vähän sellainen vieraannuttava aihe. Ja tässä on tosi paljon sitä ja tässä oli kyllä, niin kuin mä voin sanoa 2 hyvää kohtausta. Tässä oli se semmoinen velhoshakki-kohtaus, mikä tehdään niin kuin, reaalikoossa. Niin kuin siellä on semmoinen shakkilauta siellä, lopussa on semmoinen labyrintti siellä sitten. Niin se oli hyvä idea, mä tykkäsin siitä, joskin nopea kohtaus. Samaa tämmöistä ihmisshakki-ideaa on käytetty monessa leffassa, kuten esimerkiksi Renny Harlinin Jäätävässä poltteessa ja sitten tietysti Prisoner siinä TV-sarjassa ja taisi olla vanhassa Star Trek-sarjassakin olla tämmöinen ihmisshakki-kohta. Se on aina jotenkin mielenkiintoista kyllä. Ja tässä oli ihan hyvin toteutettu. Tuli vähän Ray Harryhausen elokuvat mieleen siitä. Ja sitten itse tämä peilisali ja se taistelu, se Voldemortin, se puolikas pää, mikä siinä oli, niin se oli ihan kanssa mielenkiintoinen ja se vähän niin kuin petaa, että mikä tässä on homman nimi. Mutta ihan tällaisena, niin siis mun mielestä liikaa hahmoja, liikaa hankalia niin kuin nimiä ja tällaisia. Niin, mä annan 2 tähteä tälle kyllä, että ihan syystäkin on jättänyt aikaisemmin katsomatta tämän elokuvan sitten kyllä kokonaan. Elokuvan budjetti oli $125 miljoonaa ja tää oli ihan järjetön hitti, siis niin kuin 1026 miljoonaa tuotti takaisin, eli se oliko se sen vuoden katsotu elokuva sitten, että niin kuin hirveä mammutti-hitti ja ihan tuotantoyhtiö oli just niin tyytyväinen siitä sitten, että heti seuraavan vuonna tuli jatko-osaa sitten semmoinen elokuva kuin Salaisuuksien kammio, The Chamber of Secrets ja
Kuten edellisen osan, niin tämän ohjasi myös Chris Columbus. Ja jos ei nyt ihan väärin muista, niin Chris Columbus ohjasi myös ton Yksin kotona -elokuvan sitten kyllä. Ja tässä toi Harry on palannut sitten kotio, tästä unohtu mainita, mutta sen kotioloissa, niin se on hauska, se sen isäpuolta näyttelee se sama äijä. Mä en muista sen näyttelijän nimeä, mutta se sama äijä, mikä oli miesalastona se 2,5, se pyörätuliäijä, kenen päähän putoo niitä keilapalloja ja sitten se alaisi ja kaikki. Siis se, mua koko ajan mietin, että ei vitti toi äijä kyllä. Joo, mutta joo. Joku semmonen kotitonttukin on sinne eksynyt sitten nimeltä Dobby ja sit se kertoo, että on tulossa suuria pahoja asioita tällä ja ei saakeli. Sieltä sitten Harryn koulukaverit sitten tulee hakeen sen sieltä kotiarestista pois sitten lentävällä autolla sitten ja totta kai siellä se hortoilee sitten semmoiseen niin kuin Lontoossa olevaan, mä en tiedä mikä se paikka on, semmoinen velhoslummi. Se on siellä jossain salaisen baarin kautta kun mennään läpi, semmoinen salainen kuja, missä on kaiken näköisiä satana hämäräperäisiä velhojuttuja, luutakauppoja ja tämmöisiä. Ihan mielenkiintoinen idea, mutta aika nopeasti se käydään siellä sitten. Että mä oon ihan varma, että niinku tää asia on siinä kirjassa varmaan paljon tarkemmin selitetty. Ja paljon niinku tuntuu, kun näitä kattelin, niin tuntuu sillain, että niinku, okei, mä oon vähän ulkopuolella, että nämä olisi varmaan pitänyt lukea nämä kirjat sitten, että niinku näistä voisi niinku ymmärtää kaikki nämä asiat. Mutta niinku, siis turha kirjoittaa siihen kommentti. Minä en aio lukea yhtäkään Harry Potter-kirjaa, kyllä se on ihan taattua sitten. Sitten tässä tulee uusia hahmoja sitten, se on se Lucius Malfoy, joka on sen Draco Malfoy, se kusipää blondi jätkä, niin sen iskä siellä sitten ja se alkaa vittuilla. Sitten se oli se uusi taikuri, joku helppoheikki äijä, mikä tulee sitten opettamaan sinne velhokoululle uusia triksejä sitten kyllä. Ja sitten jälleen kerran tässä tulee tämmönen samanlainen sekoilujuttu, että tässä niin kuin opiskellaan näitä taikuuksia tällä. Mutta sitten pikkuhiljaa alkaa tämä juoni tiivistyä, nimittäin siellä on siellä koulussa liikkeellä semmoinen äijä tai joku semmoinen tyyppi, mikä sellainen niin kuin jähmettää tyyppejä, että ensin sen yhden jätkän kissa jähmetetään ja sitten pikkuhiljaa näitä oppilaitakin aletaan jähmettämään ja pikkuhiljaa sitten tämä Harry alkaa sitten tutkimaan tätä salaisuutta ja joutuu sitten Dracolle, se naamioituu pariksateeksi sen Ronin kanssa pariksateeksi kusimunan jätkäksi sitten. Mä rupesin ihmettelemään, että mihin ne alkuperäiset jätkät, niin kuin jäikö ne johonkin, koska niitä ei näkynyt mun mielestä kuin ihan elokuvan lopussa sitten, että no mutta kuitenkin niin lähtee tutkimaan sitä ja pikkuhiljaa käy sitten selville, että siellä on taas se Voldomiri on sitten valloillaan ja sakeli se Hagridikin, mikä on se iso äijä, Robert Coltrane, niin se pidätetään, koska sitä epäillä, että se on taas käynyt avaamassa jonkun oven salaisuuksien kammiossa. Se on semmoinen paikka, mihin ei saisi mennä siellä koululla sitten. Tässä alkaa niin kuin muodostua tämmöinen kaava, että se on aina joka Harry Potter-elokuvassa on aina joku uusi opettaja, mikä tulee sinne. Ja sitten aina jotain paljastuu jonkun hahmon menneisyydestä ja jotain paljastuu siitä tylypahkasta, mikä Hogwarts se oli sitten. Ja siellä on taas joku salaisuus. Ja loppuselvittely sitten, kun se pikkulikka nimeltä Ginny sitten kidnapataan sinne salaisuuksien kammioon, niin sitten tämä Ron Weasley ja sitten Harry Potter lähtee sitten tänne sinne salaisuuksien kammioon. Sitä ennen kävi siellä joku hämähäkkimetsä. Siellä oli semmoinen metsässä siimeksessä oli semmoisia jättiläishämähäkkejä. Sanotaan näin, että se jättiläishämähäkki juttu ja sitten tämä käärmeluolassa seikkailu, niin nämä oli molemmat ihan hyviä juttuja. Tämä oli huomattava parannus mun mielestä tuohon ensimmäiseen osaan. Tämä vähän niin kuin alkaa tuomaan sitä niin kuin semmoista niin kuin ehkä vähän aikuismaisempaa niin kuin lihasta tämän luitten ympärille sitten. Ei nyt voida puhua mistään kuitenkaan tajuntaa räjäyttävästä, mutta kuitenkin mukavalla tavalla sitten, että kyllä vähän varmaan tälle voisin 3 tähteä antaa, että vaikka tässä oli kyllä vähän, oli taas niin kuin pitkä elokuva, 2 tuntia 40 minuuttia kun tämä oli, mutta kyllä se niin kuin mun mielestä petras tosi hyvin sitä loppua kohdi, mitä ei mun mielestä ensimmäinen osa niin kauhean hyvin tehnyt sitten. Mutta tässäkin on se sama ongelma, että tässä on hirveästi näitä tämmöisiä termejä.
Nämä niin kuin esimerkiksi, mä en muista mitä tässä oli, mutta ei ollut vielä tässä, mutta joku hirnyrkki. Ei tämä tarkoita mulle mitään. Ja sitten niin kuin kaikkia loitsutermejä ja sitten on paljon näitä nimiä ja hahmoja, tiedätkö. Että siellä, niin kuin, tässä todellakin tarvii niin kuin seurata tosi tarkkaan, että muuten putoaa kärryltä ja kyllä varmaan putosin muutaman kerran kärryltä sitten. Että, ja jälleen kerran varmaan, niin kuin, jos olisi niin kuin tuttuja nämä kirjat, niin varmaan olisi niin kuin todella paljon niin kuin helpompi seurata tätä. Tämä oli vähän halvemmalla hinnalla tehty. Tämä oli 100 miljoonaa, mutta tuotti kuitenkin $882 miljoonaa. 3 tähden elokuva mun mielestä, heikko 3 tähden, mutta jälleen kerran sanomattakin lienee selvää, että niin, tämä oli hirveä menestys ja jatkoa seurasi sitten heti. Pari vuotta myöhemmin sitten tuli semmoinen elokuva kuin Azkabanin vanki, The Prisoner of Azkaban, 2004 vuonna. Tätä ei sitten ohjannutkaan enää Christopher Columbus, vaan, oliko se Christopher Columbus? Chris Columbus, ei Christopher Columbus, vaan semmoinen äijä kuin Alfonso Cuarón, meksikolainen ohjaaja. Sen on muun muassa ohjannut semmoisia leffoja, tai ainakin semmoisen filmin kuin Children of Men, se kannattaa katsoa, jos et on nähnyt sitä sitten. Tämä alkaa siitä, kun Harry Potterin on taas siellä kasvatti vanhemmillaan asumassa ja siellä on se ärsyttävä huora kylässä semmoinen, onko se sitten sen Otto-isän sisko sitten ja se koko ajan vittuilee Harry Potterille, se taikoo se satteeksi lentäväksi läskipalloksi sitten. Ja sitten sieltä se sitten taas joudutaan hakemaan kouluun, koska se ei todellakaan osaa asua sitten kotona kauhean kiltisti sitten. Ja koska se haetaan sinne koulun suojaan, koska sitten on saatu selville, että tämmöinen Sirius Black-niminen todella kova pahis on painut sitten tästä vankilasta nimeltä Azkaban, jumalauta. Siellä tulee kovat setit sitten ja tässä tavataan myös tämmöisiä uusia vihollisia nimeltä ankeuttajat sitten. En muista mikä se termi englanniksi oli, mutta ne meinaa niin kuin heti siellä junassa sitten niin kuin tehdä Harry Potterista selvää sylttyä. Ne on semmoisia jotain leijuvia kummituksia, mikä sitten imee jotain niin kuin elämänvoimaa tällä. Niin vois kuvitella, että niin kuin, että jos ihan perheen pienemmille, ne saattaa olla aika pelottavia kyllä. Ja on tässä muitakin ollut niin kuin tähän mennessä näitä hämähäkkejä ja käärmeitä, mikä niin kuin ei välttämättä ole ihan niin kuin, tiedätkö, perheen pilteille sopivia, niin kuin sanotaan niin kuin alle 8-vuotiaille. Että niin. Siis, tämä mikä ehkä vähän yllätti mua näissä, että nämä oli paljon niin kuin, ehkä lopulta, niin kuin, varsinkin nämä jatko-osat, sitten paljon synkempi kuin mitä mä oletin sitten. Mennään siihen vielä myöhemmin siinä sitten. Tässä jaksossa ei enää Dumbledorea näyttele toi Richard Harris, taisi kuolla sitten, muistaakseni 2003, vaan sitä näytteli sitten semmoinen brittinäyttelijä kuin Michael Gambon sitten joo. Se piti muuten mainita, että toi Jason Isaacs, mikä on muun muassa tuossa Patriotti-elokuvassa, brittinäyttelijä myös, niin se näytteli tuossa pahista, mä en muista sanoinko mä tätä vielä, mutta se täytyy sanoa, että näissä on tosi hyviä näyttelijöitä kyllä, että tosi monta hyvää, laadukasta näyttelijää. Ja itse Gary Oldman. Mä katsoin ensin, kun siinä näkyy se Sirius Black, niin tässä on jotenkin sellainen, joka leffassa on sillä, että kaikki kuvat aina niin kuin liikkuu. Ne on vähän niin kuin tämmöisiä videotauluja sitten, että se on jotenkin taikavoimalla liikkuu. Niin Gary Oldman, mä ajattelin, että vittu toi äijä näyttää ihan Gary Oldmanilta. Ja sitten niin kuin se tuli oikeasti ruutu, että ei jumalauta torille. Se on Gary Oldman, perkate sentään, joo. Mutta se yrittää tappaa sitä ja lopulta ne saa sen niin nakeliin. Se on siellä jossain puujuuressa. Puujuuressa on semmonen joku mökki siellä. Mä en niin kuin tajua, miten vitussa se on siellä puujuuren alla. Menikö mulla jotain ohi? Ehkä meni. Ja sitten se on se yksi äijä on myös ihmissusi sitten. Ja siis tätä mä en niinku vittu tajua. Tää varmaan niinku kirjassa niinku selitetään paljon selkeämmin kuin tässä elokuvassa se, että ensin se Sirius Black, vittu mä tapan sen, vittu Harry Potter, vittu kylppää paskanaama, niin mä tapan sen saatana. Sitten yhtäkkiä se niinku muutaman lauseen vaihtaa Harry Potterin kanssa ja sitten se on niinku seuraus, kun ei vittu, hei mä oon sun setäs. Mä oon sun isän veli, että jumalauta, tuu asuu mun tykö tällainen. Tää menee niinku näin niinku yhtäkkiä tää suunta, niinku elämän suunta ja tarkoitus niinku vaihtui ihan niinku nappia painamalla ihan yhtäkkiä. Tää oli mun mielestä tosi outoa kyllä tässä.
Tässä oli ihan nice touch se, että kun se oli se ihmissusitappelu ja en viitti kauheasti spoilata sitä, mutta niinku, siinä oli se ihan nice taas oli se, että sitten tää Harry Potter ja sitten se kaveri, se Hermione Stranger, se tyttö, niin sitten ne menee ajassa taaksepäin joku puoli tuntia ja sitten ne niinku palaa tähän taisteluun. Tää oli ihan mielenkiintoisesti tehty sitten tää kohtaus tällä ja se niinku, joka Harry Potter elokuvassa on ollut niinku, jotain mielenkiintoista kyllä tähän asti sitten kyllä. No joo. Tämä varmaan ihan yhtä hyvä kuin edellinen, tiedätkö? Sanotaan 2,5–3 tähteä mä annan tälle kyllä. Ehdottomasti plussaa Gary Oldmanista kyllä, että se on aina hyvä. Mitä se ikinä tekeekään kyllä. $130 miljoonaa budjettia ja tuotto 810, joten siellä varmaan hymyiltiin Warner Brosilla taas jälleen kerran. Ja heti seuraavana vuonna sitten tuli seuraava elokuva, 2005 sitten semmonen kuin Liekehtivä pikari, The Goblet of Fire. Tän ohjasi semmonen äijä kuin Mike Newell, joka on muun muassa Donnie Brasco-nimisen elokuvan ohjannut. Sehän on ihan loistava rikosleffa. Se ehdottomasti kannattaa katsella, jos et ole nähnyt kyllä. Tää oli mun mielestä ehkä näistä paskin kyllä. Siis tässä oli tää joku typerä koulujen välinen kisa. Tylypahka vastaan muut noita koulut siellä. Sitten tullut jotain isoja poikia, isoja tyttöjä oli tullut sitten jostain Botslavasta, jostain Puolasta ja jostain ympäri maailmaa on tullut siellä sitten. Ja siellä on koulujen väliset noitakisat sitten ja jostain tämä liekehtivä pikari on sitten semmonen, joka määrittelee, että ketkä saa osallistua siihen peliin ja sanotaan, että vittu, te saatana Harry Potterin ja kaverit, te olette ihan liian nuoria sitten osallistua tähän todella vaaralliseen peliin sitten ja siis jostain syystä sieltä liekehtivästä pikarista pomppaa nimi, että Harry Potter on osallistunut peliin ja sitten niillä tulee hirveä riita sitten sen Ronin kanssa, kun se sanoo, että vittu, kun sä et sanonut, että sä niin kun meinaat pistää nimestä tänne niin kun liekehtivään pikariin. Ja sitten Harry sanoo, että vittu, kun mä en tosiaan ole mitään vitun nimeä sinne pistänyt, että se on joku taikavoima, mikä on se, että pistänyt. Sitten joo, hei haista sinä vittu, että niin kun me ollaan nyt, ei ole, meidän ystävyys loppuu niin kun tähän sitten. Sitten oli Robert Pattinsoni suoraan tuosta Twilightista. Olen myös katsonut Twilight-elokuvat ja niistä on myös tulossa video. Ja myös Fast and the Furious-elokuvat olen katsonut, joten stay tuned ja tilaa kanava, jos haluat nähdä nämäkin videot sitten. Robert Pattinsoni oli tosiaan tässä yksi näistä isoista pojista sitten ja sieltä vähän niin kuin tulee se friendi. Ja tässä oli myös Brendan Gleeson, se jätkä tosta, äijä tosta 28 päivää myöhemmin elokuvasta. Ja siis se on vaikka kuinka monessa hyvässä leffassa. Se on aina hyvä näyttelijä kyllä. Se on aina mukava nähdä ja se on aina tämmönen niin kuin vähän räväkkä rooli. Ja tässäkin se on semmoinen tekosilmä, mikä pyörii itsestään. Ja se on jälleen kerran taas uusi opettaja, joka on vitun tiukka ja tullut opettaa. Ja sitten coachaa Harry Potteria tähän noita kisaan siinä sitten. Ja siellä on 3 todella vaikeaa haastetta. Siinä on ensinnäkin lohikäärmettä vastaan pitää tapella. Sitten oli semmoinen sukelluskisa. Siellä oli järven pohjassa jotain, niin kuin niitä sen kavereita oli tajuttomana ja sitten niitä piti sukellella siellä ja siellä oli jotain demoneita siellä. Mä en tajunnut tätä. Mä en tajunnut niin yhtään, että miten tää nyt yhtäkkiä näin tapahtui sitten, mutta ehkä se kirjassa aukeaa paremmin. Sitten viimeinen haaste oli sitten semmoinen, että keskellä semmoista labyrinttiä on sitten semmoinen, pitää löytää semmoinen joku pokaali. No, niin mä kirjoitin sitä tähän. Mikä se oli? Kolmivelhopokaali. Niin siinä ainakin käännöksessä luki. Kolmivelhopokaali. Tää on just tätä mä tarkoitan, että mä en niin vittu, mikä on kolmivelhopokaali? Tää ei tarkoita mulle yhtään mitään. Mutta joo, okei. Se pitää hakea, mutta se onkin semmonen vittu Aanessa semmonen teleportti. Ja ne teleporttautuu se Robert Pattinsonin kanssa keskellä sitä hautuumaata, missä on se Voldemort ja pari muutakin kusipäätä on siellä. Ne on vittu, sä kuolet tänään, satana. Harry Potter sanoo, vittu mä en kuole mitään. Ja siellä tulee hirveät taistelut tällä ja siinäpä tämä elokuva onkin. Unohdin mainita, että siinä oli sitten tosi pitkä pätkä, oudon pitkä pätkä niitä tämmöisiä koulun tanssiaisia sitten, missä vähän tulee tämmöistä romantiikkaakin sitten mukaan tähän Harry Potter-elokuvaan. Ja ehkä ihan hyvä, että nämä näyttelijät on vähän vanhentunut, että veikkaisin, että Daniel Radcliffe ja nämä muutkin oli sitten jo täysikäisiä tässä. Muuten se olisi ollut kyllä vähän ehkä vähän häiritsevää, että
Ja siinä on vähän tällaista pussailua ja sitten, että joo. Niin, sitten mä ihmettelin se Hermione Stranger meni sen yhden vähän vanhemman pojan mukaan siinä sitten, että se oli jostain Puolasta. Jotain tällainen puhuu ja sitten se niin annetaan ymmärtää, että hän ei tykkää jutella, hän tykkää vaan pussailla. Niin kuin. Mitähän muuta se tykkää tehdä? Niin kuin, that's weird. Koska nämä on, ei nyt mennä siihen. Niin kuin, tää niin kuin on siinä rajoilla koko ajan, että niin kuin, that's weird man. Mutta joo, se nyt oli todellakin niin kuin sivuseikka tässä. Siis petras nää, mutta tää oli muuten todella tylsä elokuva. Nämä haasteet ei kiinnostanut mua ei niinku yhtään ja tää tanssiaiset ei kiinnosta mua niinku yhtään. En tajua, miksi tämän budjetti oli 20 miljoonaa kalliimpi kuin edellisen, 150 miljoonaa dollaria ja tuotto oli melkein 900 miljoonaa eli 897 miltsiä sitten, että aika lailla about samaa määrää nämä on tuottanut rahaa kyllä sitten. Kyllä tämä sitten paranee tosi paljon sitten tässä seuraavassa, ei vittu, tää oli muuten tylsä kanssa jo. The Order of the Phoenix vuodelta 2007, eli Phoenixin kilta. Tän on ohjannut sitten semmonen äijä kuin David Yates, ja mun mielestä kaikki elokuvat tästä lähtien sitten on aina tämän saman sällin ohjaaja. Mun mielestä David Yates ei ollut ohjannut kyllä mitään mitä mä tuntisin, jotain TV-hommia ehkä lähinnä. Niin tää alkaa kuin junassa, niin semmoiset ankeuttajat hyökkää sen kimppuun ei kun siellä kotio, ja sit se evakuoidaan sieltä kotolta pois. Missä se elokuvassa muuten oli se typerä kohtaus, kun ne kaahas sillä autolla sinne, lentävällä autolla sinne kouluun, kun ne myöhästyi sitä junasta. Se taisi olla jossain tuo aikaisemmin. Tässä koko ajan niin periaatteessa tämä leikkisyys vähän niin kuin väistyy tämmöisien synkkien sävyjen tilalta, mikä sinänsä on ihan hyvä. Ja sitten se joudutaan evakuoimaan sieltä kotota pois ja sitten se joutuu taikavirastoon. Joo, tässä on just niin kuin taikavirastokin. Niin, Bill Nighy, se äijä, brittiläinen näyttelijä, se johti sitä taikavirastoon. Se joutuu sen kuulustelemaksi, että mitä vittua sä käytät niin kuin näitä taikakeinoja sitten niin kuin sillain siviilissä. Ja ne oli vähän pakko, koska ne ankeutta olisi muuten tappanut mut ja sitten se sen kusipää velipuoleen siinä sitten. Ja no sitten Harry Potter alkaa näkyä ääniä ja näkee unia sitten tästä Voldemortista ja mitäs kaikkea sieltä nyt tapahtuukaan. Jälleen kerran uusi salaisuus alkaa aukeamaan sieltä Tylypahkan historiasta ja Harry Potterin synkästä historiasta. Ja sitten se tulee semmoinen tiukka mummeli tulee uusi opettaja sinne koululle. Se on sieltä ministeriön nimittävä mummeli. Ja sitten se alkaa pistää asioita uuteen uskoon siellä Tylypahkassa. Se sanoo, että täällä ei enää yhtään saa opiskella mitään taikavoimia. Nimittäin nyt täällä opiskellaan vain ja ainoastaan teoriaa tästä. Ja sitten kaikki on Harry Potter ja kaikki on vittu, tää on ihan paskaa saatana. Sitten ne salaa alkaa opiskeleen loitsuja siellä sitten jossain piilossa ja siitäkös opettajat ei sitten kauheasti tykkää sitten tämmöisestä kurittomuudesta sitten kyllä ja sitten Helena Bonham Carter näyttelee tässä myös, se on semmoinen kuin kirjoitin ylös Bellatrix Lestrange, joka on myös Azkabanin vanki. Sitten se pakenee muiden pahisten kanssa. Nämä on kaikki tämmöisiä Voldemortin niin kuin, tiedätkö, liigassa sitten, että ne on yhdessä, kokeontuu yhteen niin kuin tekemään tätä pahuusjuttuja. Ja sitten tämä onkin sitten paljastunut, että tämä on tämä Phoenixin kilta on sitten tämä hyvisten tämmöinen vähän niin kuin salakilta sitten, mikä on sitten vähän samoissa asioissa sitten kuin tämä pahisten kilta sitten jo. Ja sitten tässä alkaa asiat niin kuin muuttua sitten, koulu aletaan suljettaa, koulu joutuu vaikeuksiin ja se Dumbledore joutuu pakeneen sieltä ja sitten Jason Isaacs, joka paljastuu pahikseksi siinä ja sitten tuleekin suuri taistelukohtaus siellä sitten, missä tämä Dumbledore ja Voldemort sitten ottaa hättyä. Tässä jossain, mä en tiedä mikä paikka se oli, joku luola, missä oli iso kuilu siinä sitten ja I don't know. Tää oli aika pitkäveteinen elokuva kyllä, että
Tosi paljon puhetta ja sitten tosi vähän niin sanotusti actionia tässä. Että mä annan 2 tähteä tällä ja tää oli $150 miljoonaa viiva $200 miljoonaa oli budjetti ja tuotto oli $942 miljoonaa, joskin Warner Bros. Oli sanonut, että he tekivät persnettoa tällä elokuvalla, koska tämän budjetti oli niin kallis. Mä en kyllä oikein usko, että seuraava elokuva Puoliverinen prinssi sitten tuli vuonna 2001 ja englanninkielinen nimi oli The Half-Blooded Prince ja sen oli jälleen kerran ohjannut Mr. David Oates ja nyt alkaa tulee niin lopun ajan meininkiä, siellä on sellaisia Voldemortin pää ilmestyy Lontoon taivaalle, se silta räjähtää, se mikä joku Lontoon silta ja saatana. Siellä, mä en tiedä mitä tavalliset ihmiset ajattelisivat tästä kaikesta, koska mä ainakin oletan näin, että tavalliset ihmiset ei välttämättä ole tietoisia, että on tämmöisiä velhoja edes olemassa, kun nämä on tosi salaisia nämä, mikä velhoslummi ja mitä kaikkea siellä nyt onkaan, että no en tiedä. Niin se alkoi jo. Se oli Harry Potter jossain kahvilassa Lontoossa ja sitten semmoinen vitun kuuma Foxy Brownie, semmoinen tumma tyttö tuli sitten, että joo mä pääsen töistä silloin ja silloin. Ja sitten se odotteli siinä kahvilan edessä, mutta eikös Voldemortti tullut sitten Harry Potter, että hei Harry Potter, vittu, mulla on sulla juttuja. Ja totta kai se lähti vanhan miehen mukaan ennemmin kuin Foxy Brownin mukaan. Että jos mä olisin Harry Potteri olisi, niin mä en ole kyllä välttämättä varma, että en välttämättä olisi lähtenyt kyllä Harry Potter, Dumbledoren mukaan, saanko mä sitten Voldemortin mukaan jo. Tästä mä oon kirjoittanut, että tää oli kyllä helvetin tylsä elokuva. Eli siis tämän pääjuoni oli se, että kun taas niin kuin koulussa on joku salaisuus ja sitten tää Dumbledore sanoo, että Harry Potterin pitää mennä tänne Tylypahkaan ja alkaa kalasteleen tietoja siltä uudelta opettajalta, jota näyttelee se yksi näyttelijä. Mä en muista mikä sen nimi nyt on se. Ja jotta se saadaan selville, että kuka on se petturi siellä Sakkelin Tylypahkassa. Joo. Ja tässä tuli nämä hirnyrkit ja kaikki. Nyt alkaa olemaan niin paljon aineksia tässä sopassa, että on hyvin vaikea jo pysyä perässä sitten. Ja sitten kun sä alat putoon kärryiltä jo, niin sitten se on ei enää kiinnosta edes senkään vertaa. Niin sitten tää alkoi ole jo tää mun Harry Potter-urakka todella kriittisessä tilassa. Ja huomatkaa se, että mä katoin nää peräkkäin. En mä nyt kaikkia samana päivänä kattonut, mutta siis sellaista tyyliä, että okei, tänään mä katon yhden, sitten ehkä huomenna mä katon 2,5. Ja sitten mä jatkan aamulla ja mä katon sen loppuun ja sitten illalla mä katon yhden. Ja nämä on pitkiä, nämä on kaikki reilusti yli 2-tuntisia elokuvia. Että se oli se pisin, se kakkososa, se oli 2 tuntia 40 minuuttia. Se hyvä puoli täytyy sanoa, että näissä oli kaikissa tosi pitkät lopputekstit. Tässä selitetään hirveät määrät näistä hirnyrkistä ja se Voldemortti tarvii näitä ja tällä. Menee tätä rataa yli siellä sitten kyllä, mutta täytyy sanoa, että tässä oli kyllä hyvä loppu. Se loppu paransi tosi paljon. Siinä on tästä dramatiikkaa ja tässä on tämmöinen tosi downbeat loppu sitten tässä kyllä. Että ja se selvästi petaa tätä viimeistä osaa sitten. Että siitä nyt vähän plussaa, mutta en mä oikein tiedä, että tää on 2 tähden elokuvia kyllä. Että liian pitkä elokuva, tiedätkö, että ottaa huomioon, mitä siellä tapahtuu kyllä. Sitten oli seuraava elokuva, ja tää olikin sitten viimeinen osa, mutta tää oli tietysti ei riitä yksi elokuva, tää pitää jakaa 2 elokuvaa, samalla lailla kuin Twilight, about samoihin aikoihin teki sitten Kuoleman varjelukset osa 1, eli Deathly Hallows vuodelta 2010, ja jälleen kerran David Oates on ohjaajana. Ja nyt tässä on isoja meininkiä tapahtumassa, nimittäin siellä on pahisten kerho, missä on Helena Bonham Carter. Se on kyllä hyvän näköinen. Olen aina tykännyt Helena Bonham Carterista. Se on aina semmoinen seksikäs friikki kyllä, missä ikinä se näyttelee, että vaikka apinoiden planeetassa se on siinäkin hyvän näköinen apina kyllä, että jos se tulisi tuosta apinapuvussa päälle, mä otan, joo ei tuu syliin istuu vaan, ei siinä mitään.
Mutta joo, tykkään kyllä hänestä ja siellä on se Jason Isaacs on yksi niistä pahiksista ja monta muutakin siinä sitten ja no ei se nyt varmaan kellekään spoileri ole, mutta tää justiin Hans Gruberin näyttelijä, eli Alan Rickmanikin siirtyy sitten pahisten puolelle sitten joo ja jostain kumman syystä, siis oliko Harry Potter menossa naimisiin sen yhden muijan kanssa? Tää tuli niinku, what? Ai tää näin yhtäkkiä tapahtui, joo. Vai oliko kenties joku muu menossa naimisiin? Mutta pointti on se, että niinku tämä hyvisten joukko, se Phoenixin kilta, vie Harry Potterin taas kerran suojaa. Pahikset hyökkää sinne, tjum! Yhtäkkiä Harry Potter ja sitten se Hermione Stranger ja sitten toi Ronni, ne siirtyy Lontooseen ja sitten ne tunkeutuu sinne johonkin taikavirastoon sinne etsiäkseen tietoa näistä hirnyrkeistä. Ja no, siellä hirveät actionin meiningit tulee. Se oli itse ihan hauska. Aina näissä on hauskoja, kun joku loitsulla taikoo jonkun niin kuin itsensä jonkun toisen näköiseksi. Ne on mun suosikkikohtauksia kyllä. Että se oli ihan plussaa siitä. Ja sitten ne lähtee niin kuin ympäri maita ja mantuja sitten etsimään näitä tämmöisiä hirnyrkkejä, koska vain sillä yhdellä miekalla pystyy tuhoamaan ne. Totta kai. Ja sitten se on se, mitä tämä Voldemortti tarvii sitten niinku elinvoimanaan sitten jotain. Ne on niinku, nämä on just tämmöisiä niinku McGuffineita, tiedätkö, että on joku tiara ja on joku amuletti ja jotain tämmöisiä. Niinku, voisi kuvitella niinku just jossain niinku, tiedätkö, lastenkirjassa voisi olla tämmöisiä aarteita, mitä metsästetään. No niitä lähdetään etsiin sitten ympäri maita ja mantuja ja joo. Jason Isaacsin siellä kämpillä oli sitten se loppumättö siellä sitten ja tämähän on tietysti kun tämä on osa 1, niin tämä ei varsinaisesti mitään ratkaise, joten en mä tiedä pystyisi tätä katsoa niin sanotusti oikeana elokuvana, tai siis niin kuin yksittäisenä elokuvana, vaan tämä on kiinteä osa sitten seuraavaa ja hirveä cliffhangeri sitten siihen seuraavaan, kun tämä Voldemort saa sen joku taikasauvan sieltä haudasta. I have the power, tulee salma taivalta ja maalauta, menee ruutu pimeäksi. Tässä pitää muuten sanoa, edellinen elokuva ja tämä elokuva ja seuraava elokuva, nämä oli, jumalauta, että nämä oli tummaksi värimääritelty. Siis niinku, mulla oli tosi vaikea niin saada selvää monestakin kohtauksesta. Mä piti jo pari kertaa katsoa, että onko mulla joku ihme niin televisioasetus päällä, mikä on, niin tummentaa kuvan tosi tummaksi. Siis monesta kohtauksesta niin en vaan vittu meinannut saada selvää, että good luck with that, jos meinaat näitä katsella sitten, kun näitä tulee nyt pääsiäisen aikaan niin telkkarista sellainen päiväsaikaan. Että jos ei sulla ole verhoja ja sulla on niin valoisa huone, niin good luck with that, yrittää saada sieltä mitään selvää. Niin ei tuu onnistuun kyllä ja ei todellakaan. Joo, mutta tää oli $250 miljoonan budjetilla tehty, mutta tää kuvattiin samaan aikaan ton seuraavan elokuvan kanssa, joten ne teki 2 yhden hinnalla, eli se on jaettu sen kanssa, että on ollut huomattava iso filmiprojekti kyllä tuohon aikaan sitten ja tuottohan oli 960 miljoonaa ja seuraavakin tuotti ihan hyvin, joten tää oli helvetin tuottoisa filmi kyllä sitten ja sitten tuli 2010 samana vuonna sitten, en tiedä kuinka paljon näistä oli väliä sitten, että olettaisin näitä, olisiko tää tuli joskus kesällä sitten tää ensimmäinen osa ja sitten niin kuin joulun aikaa sitten se päätösosa sitten, en tiedä. Mutta 2010 ja David Oates jälleen kerran ohjaa ja saakeli, että siitä ei saa mitään selvää, kun on niin pimeätä. Mutta Solja-sauva alussa, Voldemort, jumalauta, se pyörittää sitä sauvaa. Se on niinku voittamaton sauva, se on niinku tyylin niinku tämmönen Sauronin silmä. Tai siis Rings of Power, tiedätkö, että kun sulla on se, niin kukaan ei kuulemma mahda mitään. Ja ne menisi niin Beatrix, Lenöreen, Helena Bonham Carterille. Se on se joku tukikohta, se joku pankkiholve, missä on se peikot on siellä, trollit on siellä niinku pankkiireja ja ne meni se holviin, että ne sai pöllittyä sen jonkun niistä hirnyrkeistä sieltä. Se on hirveän kokoinen niinku semmoinen, tiedätkö, joku tämmönen niinku aarreaitta siellä ja siellä yksi niistä McGuffineista, eli se niin alkaa toistaa itseänsä tosi paljon kyllä ja hirveä tulipalo tuolla, kaikki räjähtää tällä. Ja tässä oli tosi paljon actionia kyllä täytyy sanoa tässä Deathly Hallows, varsinkin tässä kakkosessa sitten kyllä. Ja totta kai ne saa sitten selville, että siellä on se viimeinen, se saakeli hiirinyrkki on siellä Tylypahkan siellä piilotettu siellä. Ei vitsi, nyt mä tänään sekoittaa, se tulipalo tuli siellä Tylypahkassa jo, eikä siellä pankkiholvissa sitten jo.
No se on se viimeinen MacGuffin ja sitten se on sen vitu Voldemortin käärme on kanssa se yksi MacGuffin. Ne pitää kaikki tuhota. Ja sitten Voldemortin joukot tulee. Mä en edes tiedä, että sillä on joku sotajoukko. Se on hirveä määrä äijiä on sen mukana. Ne on tulossa sinne sakeliin tylypahkaan ja ne alkaa ammuskelemaan loitsu hommella. Siis tää on yhtäkkiä niin kuin Lord of the Rings. Jumalauta, siellä on sellainen valtava peikkokin, mikä huitoo tuolla moukarilla. Okei, semmoinen peikko oli kyllä, unohdin sanoa, mutta ihan ekassa Harry Potter-elokuvassa oli se peikko ja se oli kyllä tosi paskasti tehty CGI-nä kyllä. Yksi hauskimmista asioista, mitä näistä, kun nämä kattelee tällä, varsinkin peräkanaa, niin on katsoa, kuinka nämä näyttelijät, lapsinäyttelijät vanhenee siinä, että nämähän on ihan aikuisia sällejä sitten tässä viimeisessä osassa. Ja myöskin se on ihan hauskaa katsella, kuinka paljon ne oikeasti niin kuin CGI-tehosteet kasvaa tämän elokuvasarjan aikana. Ja kyllä varmaan olisi ihan validia sanoa, että just näinä vuosina 2000-2010 niin on tehty huimia harppauksia CGI-tehosteiden saralla sitten, että sen kyllä huomaa, että CGI kehittyy kyllä tosi paljon kyllä. Siellä on hirveän eeppiset lopputaistelut ja jumalan kautta Harry Potter jopa kuoleekin tai ainakin luullaan, niin se joutuu sille tuon puoleiseen ja siellä se Dumbledore tulee sanoa, että tää on vaan sun päässä, että tää on se valkoinen taivas, että sä voit jatkaa eteenpäin tai sit sä voit mennä takaisin auttaa sun ystäviä tai just tämmöstä New Age-hölynpölyä siitä sitten ja totta kai Harry palaa ja malauta se kostaa, vittu vetää nyrkin perseeseen Voldemortilta, saattaa pää räjähtää. No ei siinä mitään näistä tapahdu, mutta tämmönen PG-13, tämmönen Lord of the Rings -tyylinen lopputaistelu siinä sitten on. Ja ihan nice touch oli tässä kyllä sitten se 19 vuotta myöhemmin sitten, kun nämä on aikuisia. Oli muuten tosi hyvin maskeerattu nämä niinku ne nuoret näyttelijät on niinku maskeerattu niinku paljon vanhemmiksi. Ja se niinku hyvällä tavalla. Niin mä katsoin, että onko ne niinku samat näyttelijät? Kyllä ne on samat näyttelijät. En tiedä, oliko käytetty jotain CGI-tä ja mitä kaikkea, mutta on tosi hyvin oli tehty. Että siinä vähän niin kuin ympyrä sulkeutuu, kun niillä on omia lapsia ja ne lähtee sitten sinne velhokouluun. Mä kyllä kiinnostaisi tietää, että vetikö se ikinä turpaan sitä Dracoa sitten, kun se oli ihan mulkku ja se vaan lähti meneen sieltä karkuun sieltä sitten loppukähystä sitten. Tai sitä niin kuin ei ollenkaan ratkaistu sitä niiden välistä konfliktia kyllä sitten jo. Onnellinen loppu, kaikki hyvin ja täytyy kyllä sanoa, että nyt kun katseli nämä kaikki sellainen kohtalaisen nopeassa putkessa peräkanaa, niin tavallaan tuli semmoista niin kuin katarsisken tuntua, vähän niin kuin sen samanlaista meininkiä, mitä tulee tuossa, kun Lord of the Ringsit kaikki katsoo. Että se on eeppinen saaga on nyt päättynyt kyllä ja niin kuin on saatu niin kuin, ainakin suuri osa näistä asioista sitten sellainen niin kuin ratkaistua sillä ja on se ihan palkitseva loppu kyllä, mutta sanon kyllä sen, että vittu, jos nämä kaikki nyt pitäisi arvostella, niin joo okei, kyllä mä koko sarjalle niin annetaan nyt sitten missä tää on, meneekö tämä paskasaaviin, niin en mä varmaan paskasaaviin tätä nyt kuitenkaan pistä, että ensinnäkään mä en ole oikea henkilö edes arvosteleen tätä, koska mä tiedän näistä kirjoista mitä. Mä olin ihan liian vanha tämmöiseen. Ja tää lähtökohtaisesti tämmönen velhojuttu, niin kuin mä sanoin jo, niin se ei kiinnosta mua. Että samasta syystä mä en esimerkiksi puhu jostain vittu Disneyn animaatiota. Vittu kun ei tää kiinnosta mua. Mutta nyt kun kerta sieltä rautapuoli lähetti tän, niin oli se nyt ihan kiva. Nyt mä oon paikannut tämän. Oli ihan kiva, että mä oon nyt paikannut sitten tämän aukon sivistyksessä sitten tältäkin osalta sitten, mutta en mä nyt uudestaan katsele. Mä annan nyt koko sarjalle sitten, se on 3 tähteä kyllä. Tää olisi voinut olla tosi hyvä sillä lailla, että jos tää olisi puserrettu 3 elokuvaa ja ihan raakasti karsittu kaikkea oheistuotetta pois sieltä siis joo, mä ymmärrän, että jos joku on lukenut kirjan, niin sä haluat tehdä fanserviceen kaikille, että okei, meidän pitää olla tää hahmo, tää tapahtuma, tää hahmo, tää tapahtuma, näin. Mutta kun tää monesti tuntuu, nää kerronnaltaan tuntuu aika silppuselta. Siis okei, kun tää hahmo tuli ja meni vaan, ja siis yhtäkkiä tapahtuu tää ja tää, niin kun mulla ei ole kontaktia siihen, niin mä en vaan välttämättä siis pysy
kärryillä niin kuin monessakaan kohtaa. Niin kuin mä epäilen, että okei, eikö mä seuraa tätä kauhean hyvin, mutta mä haluan ajatella, että kyllä ei siis, tää on vaan niinku tämmönen niinku, tähän on haluttu kaikki mahdollinen matsku. Ja vähän haastattelin erästä henkilöä, joka on lukenut nämä kirjat, niin se sanoi, että ei varsinaisesti niinku mitään iso kulma puutu niistä, mutta niinku se, että siellä niinku jotain niinku yksittäisiä juttuja on jätetty pois. Ja mun mielestä olisi kyllä enemmänkin voinut karsia. Sillä lailla, että se olisi ollut 3 tunnin elokuvaa, niin se olisi ollut varmaan niin kuin jopa ihan hyvä. Mutta tällaisena nyt menettelee kyllä. Hyvät musiikit, John Williamsin musiikit, ainakin näissä ensimmäisissä elokuvissa, mä olettaisin sitä kaikissa, semmonen semmonen vähän niinku oikealla tavalla salaperäinen teemamusiikki kyllä. Ei nyt mene mun John Williams top 10, mutta niinku just oikeanlainen tämmönen vähän leikkisä, vähän salaperäinen, vähän niinku ehkä jopa jännittävä tunnusbiisi kyllä. Ja niin kuten sanoin, niin on hyvät näyttelijät kyllä. Plus sitten tietysti Ralph Fiennes. Miten mä kuvasin koko videon mainitsematta kertaakaan nimeä Ralph Fiennes. Ralph Fiennes näyttelee Voldemortia ja niin on tämmönen mielenkiintoinen psykologinen peli sitten koko ajan tämän Harry Potterin kanssa. Eli tää on niinku mielenkiintoisen asia, mikä tässä niinku koko elokuvasarjassa on. Ja siis oikeastaan vasta sitten näissä 3 viimeisessä elokuvassa tää niinku saa niinku enemmän niinku tämmöistä merkitystä tää telepaattinen yhteys sitten. Ja tää tämmönen vähän niinku heidän yhteinen kohtalonsa ja että kuitenkin niinku hyvä ja paha ovat yhtä. Tää ei ole mikään varsinaisesti uusi niinku tämmönen niinku tarinankerrallinen elementti, mutta kuitenkin tässä mun mielestä kontekstissa se on mun mielestä aika hyvin käsitelty ja siis se tekee, niin kuin nimenomaan tästä tekee niin kuin paljon mielenkiintoisemman kuin että mitä se olisi ollut ilman tätä kyseistä seikkaa. Mutta siis eihän tähän Harry Potter-saaga lopu, että tässähän on ymmärtääkseni sitten semmoinen spin-off-sarja sitten nimeltä Fantastic Beasts. Ei siinä kauhean monta vuotta mun mielestä ole, kun se edellinen osa oli elokuvateatterissa. En mä edes tajunnut, että se on mikään spin-offi. Eikö se ollut Johnny Deppi oli siinä? Mutta niin kun, joo, en mä niitä ole nähnyt, enkä aio katsoa. Siis niitä on 3 elokuvaa. Ja nythän tulee sitten HBOlta ilmeisesti tulee sitten oikein TV-sarja sitten, mikä kertoo saman tarinan uudestaan. Ja voi kyllä olla, että niin kun, tiedätkö, TV-sarja saattaa olla ehkä parempi formaatti tämän tyyliselle niin kuin eeppiselle mammuttitarinalle sitten. 7 isoa kirjaa sitten, että ne saadaan tiivistettyä. Niin kyllä se varmaankin voisi olla niin kuin matskua niin kuin ihan 7 seasonia sitten, mutta katsotaan miten se sarja sitten lähtee. Ja en aio siis katsella tätä kyllä, enkä varmasti aio katsella uudestaan Harry Potteria, enkä varmaan näitä spin-offia kyllä, mutta kuten sanottuun, tulipahan nyt nähtyä sitten tämä. Kiitoksia tosiaan vielä sinne rautapuolelle ja nyt kiitän, että katsoit ja kerrohan oma mielipiteesi Harry Potterista. Kuuluuko se paskasaaviin ja ootko edes nähnyt niitä? Ootko semmonen asunut tynnyrissä niin kuin minä? Kyllä. Ja meinaatko katsella ne tänä pääsiäisenä sitten? Tämmönen jakso tällä kertaa ja todellakin ei aleta puhua niin kuin lasten elokuvista tästä edespäinkään, vaan kovaa matskua sitten. Kovalla matskulla jatketaan sitten, mutta tämmönen pääsiäispesiaali ja se on nyt sitten morjens ja muna ei saa pääsiäistä. This is the life of a VHS man.